No niin, Doni Donaldo Arifi, mites tuossa tuli marraskuun lomailtua? No, perheen kanssa olin Espoossa perheen luona ja kavereiden kanssa, että näin just perheenjäseniä ja kavereita paljon. Silleen tuli lomailtua toi loma. Tuliko jalkapallo kuinka paljon mieleen vielä vai saitko unohdettua? No kyllä se oli mielessä, mutta käskettiin, että ei sitä niin kuin hirveästi. Että meillä oli oma toiminnan ohjelma, mitä piti tehdä. Mutta kyllä sanon, että tein silti vähän, että käytiin Fredien kanssa pelailemaan. Et palloakin tuli kumminkin potkittua? Joo, pelattiin fudista ja kyllä enimmäkseen niin kuin käytiin, niin pelattiin futsalia kavereiden kesken. Se on ollut aina tapana siellä matin kanssa. Jos palataan hetkeksi vielä viime kauteen, varsinkin sun omalta osalta, niin miten se viime kausi sun osalta oikein meni? No mun osalta se meni hyvin. Mä olin kyllä tosi tyytyväinen niin kuin siihen, että miten mä paransin niin kuin muotteita, että kun kausi eteni. Että koko ajan meni paremmaksi ja olin tyytyväinen mun kauteen. Oli aika hyvä kausi, ei loukkaantumisiakaan tullut, että se oli niin kuin plussa, että se oli tosi hyvä. Mites nytten tänään alkoi sitten joukkueharjoittelu ja joukkue jälleen vähän vaihtunut tässä, niin miltäs nyt tämä uusi Ilves näyttää? No erittäin hyvältä. Täällä on heti niin kuin alusta asti hyvä fiilis, että huomaa heti joukkueessa. Tänäänkin oli hyvät treenit heti, että ekat treenit oli hyvä fiilis. Niin kuin hyvä ilmapiiri heti alusta asti ja niin kuin näyttää tosi lupavalta. Siellä on nyt tulossa myöskin tammikuussa Espanjan leiri. Kuinkas paljon hypit riemusta, kun kuulit, että pääsee vähän lämmitteleenkin tuossa tammikuussa? Aika kauan juhlin sitä, että itse osaa vähän espanjaa kanssa, niin se kuulostaa tosi hyvältä. Toi pre-season vietetään siellä, että se on kivempi treenaa siellä niin kuin vaan täällä. Nyt vähän vaihtuu, Suomen kappi pelataan vanhanaikaisesti, oikeasti cup-järjestelmä ja liigacup tulee tähän alkutalveen, niin miten se vaikuttaa, miten näet, miten se vaikuttaa pelaamiseen ja harjoitteluun, että tulee vähän erilainen alkukausi? No joo, varmasti, että se on enemmän niinku sitten niinku semmosia kovia pelejä tai semmosia niin sanotusti oikeita matseja, ettei harkkamatseja tammikuussa. Se lähtee heti niinku käyntiin periaatteessa. Että se vaikuttaa kyllä silleen hyvällä tavalla, että varmasti niinku treenataan silti kovaa, mutta sen perusteella, että meillä on esimerkiksi peli, Suomen Cup-peli, mitä me halutaan voittaa, niin kyllä se vähän silleen vaikuttaa. Viime kaudella sait loppua kohti varsinkin todella paljon vastuuta. Mitäs osa-alueita tarvii nyt pystyä kehittämään, että pysyy siinä aloituskokoonpanossa mukana eikä joudu paikkaan luovuttaa? No, mä oon asettanut itselle niin kuin omia tavoitteita, mitä mä lähden kehittämään. Ja varmasti niin kuin nopeutta ja niin kuin lisää kuntoa, että jaksaa painaa vielä isompia kilometrejä siinä keskentällä. Että se varmasti auttaisi vielä enemmän pelaamista. Ja totta kai aina vahvuuksia pitää vielä lisää kehittää, että voi olla vielä ylivoimaisempi pallista pelaamista. Viime kaudella vähän puhuttiin siitä, että sinulla on salainen ase vielä peleissä käyttämättä, se hirveä kuti ja laukaus, niin joko sitä ruvetaan pikkuhiljaa näkemään? Joo, no sitä ei kyllä nähty viime vuonna, mutta uskon, että tänä vuonna niin näytän sen, ettei se jää vaan sanaksi. Selvä juttu, kiitoksia, ei muuta kuin tsemppiä kauteen. Kiitos paljon.